Terve! Taas on virrannut vettä Tonavassa ja on tullut aika uuden reissun Kairojen kairamiehille. Tällä kertaa ollaan täällä Muotkatunturin erämaa-alueella. Tämmönen vajaa viikon reissu. Oikein nätissä ruskamaisemissa. Ei muuta kuin tervetuloa seurailemaan, että mitä tälle reissulle kuuluu. No niin, tämä video alkaakin nyt sitten Ivalosta, jossa meikäläinen oli viettämässä välipäivää edellisen reissun jälkeen. Olin tosiaan tullut tänne jo vajaa viikon aikaisemmin laskemaan Ivalojokea isän valitsemalla retkikunnalla. Tässä vähän kertausta siitä reissusta. Joella meidän retkikunta oli isäukon valitsema ja oltiin laskettelemassa koskia ja viettämässä isäukon syntymäpäiviä. Koskenlaskun ohessa tutustuttiin vähän alueen historiaa ja syötiin hyvin ja naureskeltiin paljon. Mutta tosiaan tätä välipäivää oltiin viettämässä ihan siitä syystä, että Hape, Jäsä ja Peku tulisi vasta huomenna sitten tänne Ivalon tasalle. Eli käytännössä tämä välipäivä oli lähinnä kamppeiden kuivattelua ja sitten tuli värkättyä paistinpannuun vähän kätevämpi kahva. No, seuraavana päivänä jätkät saapu sitten 2 aikaan päivällä ja lähdettiin siitä sitten suoraan Ivalon Vaskooliin tekemään vielä tuoret tavaraostukset. Sieltä päästiin sitten kello 16 aikaa lähtemään kohti Karekasniemeä. Tunnelma oli kyllä erittäin innostunut ja odottava, että bändi oli pitkästä aikaa kasassa ja kaikki selkeästi hinkus taipaleelle. Semmonen 10 kilometriä ennen Karekasniemeä niin käännyttiin Destia hiekkamontulle, jonne oli tarkoitus jättää auto. Mä oon ite käynyt viimeksi täällä Muotkalla 2009, eli 9 vuotta sitten. Siitä reissusta ukko on verkännyt tämmösen valokuvakirjankin. Mä oon käynyt sitä ennenkin täällä Muotkalla ihan mukulana, mutta se 2009 vuoden reissu oli vähän niinku semmonen miehistymisriitti. Täten meikäläisellä olikin tässä ilmassa vähän niinku nostalgiaa ja lapsuusmuistoja. Kun saatiin varusteet mälävättyä kuntoon ja päästiin lopulta taipaleelle, niin olo oli kyllä hyvä. Nythän oli siis maanantai ja meillä oli aikataulun puolesta semmonen homma, että takaisin pitäisi olla autolla jo lauantaina, että kovin montaa päivää meillä ei ollut, mutta haluttiin silti ottaa aika rauhakseen, että sitten lopulta olisi aika levännyt olo vielä tämän reissun jälkeen. Ei viittitty lähteä suorittamaan taaskaan mitään kovin kummosta. Ensimmäiseksi etapiksi otettiin Karekasjoki, koska siitä se Muotkatunturin erämaa vasta oikeastaan alkaa. Meillä ei ollut varsinaisesti mitään reittisuunnitelmaa, että päätettiin, että sovelletaan vauhdista sitten ja katsotaan miltä tuntuu mennä ja mihin asti halutaan mennä. Niin, Hamekansakin pääsee. Kyllä. Otetaan breikki tässä näin, niin mietitään vähän, että mitä tehdään. Joen ylityksen jälkeen avattiin lappu ja ruvettiin vähän miettimään, että mihin sitä tänä iltana asennon laittaisi. Me löydettiinkin sitten mieleinen paikka Vudjosjohkan varresta, ei kovin pitkältä. Oltiin aika lailla puurajassa, joten tulistelu tuotti hieman vaikeuksia.
Juurikaan muuta kuin koivua ei ollut saatuvillaan. Sen tietää, että se ei kovin kummosta ole, mutta vaatii vähän enempi tekemistä. Joo, ja tossa on nyt vähän semmonen tilanne jo tässä vaiheessa, että siinä on liian vähän puuta. Se pitäisi koko ajan lisätä lisää, että se pysyisi hengissä. Iltapalaksi ruvettikin sitten värkkäämään porofileitä, mitkä oli jäänyt yli Ivalojoen reissusta. Kiitos. Kun tuleet saatiin sopiviksi, niin sittenhän Raakajannen keittiössä alkoikin oikein kunnon tohina. Tää meidän paistinpannupatentti pääsi heti tosi toimiin ja se osoittautui ihan toimivaksi peliksi. Rohuja ja sä teet jotain muutakin ruokana. No mitä? Teet muutakin ruokana. Katsotaan. Muusia tehdään. No mä rupean keksinyt tästä pastaa. Nyt ollaan päästy siihen. Jos sitä vois muutenkin ottaa vähän siitä liekistä pois. Jos ihan niin kuuma se pannu. Ilta jatkui syömisen ja tulistelun merkeissä. Yöstä tuli aika kylmä, mutta Peku nukkui siitä huolimatta oikein makeasti louteessa. Joo. Aamu valkeni aurinkoisena ja rukkostin jälkeen siirrettiinkin sitten leirireppuihin. Äsken ei malta odottaa laittaa rinkkaa selkään. Nautin noista. Toteavat, että ei tää yhtään sen kevyempiä kuin ei. No ei se kyllä juuri. Ei musta sitten tuolla Tämä reissuun varattu sapuskapolitiikka aiheutti sen, että tuo rinkkojen paino pääsi kasvamaan ihan miehekkäälle tasolle. Ei älytty punnita, mutta varmaan näkyy ihan kuvastakin, että on vähän turha iso reppu. No sitä mieltä, että noustaan vaan nyt tästä niinku ylemmäs tonne paljakkaan sillä, että mikä tuntuu hyvältä, missä näyttää hyvältä ja on kiva kulkea. Ja sitten lähdetään just suoraan eteen. Jees, lähetään. Joo. Lähdetään tuuttaan. Lähdetään tuuttaan. Aika tarkasti. Voidaan lähteä vähän etuajassa. Huomenna voidaan sitten nukkua tunti pitempään, kun tänään lähdettiin minuutti etuajassa. Eihän tässä tämmöisessä tavaran kantamisessa oikeastaan mitään järkeä ole, mutta eikö se sanonta mene, että ei sen vian tarvitse olla iso, kun se on päässä. Yksi parhaimmista asioista tällä Muotkalla minun mielestä on tämä kulkukelpoisuus. Maisemien osalta tulee vähän käsivarren maastot mieleen, mutta täällä on kuitenkin vähän jopa helpompi minun mielestä liikkua. Taaskaan meillä ei ollut päivälle varsinaista mitään reittisuunnitelmaa, että päätettiin, että etelään päin vaan lähdetään kulkemaan ja katsotaan minne päädytään. Mies soitan turpaan. Matkaa taitettiin hiljakseen Paljakassa elämästä ja rinkan painosta nauttien. Menikö Strömsön saarella suomalainen? Säähän meitä helli ja kelikin oli ihan kohtuullinen. Ei ollut kiirettä eikä painetta mistään. Kesällä ja hyvissä olosuhteissa tää on vaan niin helppoa. Sitten toi paistinpannu on kyllä autenttinen.
Matka edetessä ruvettiin vähän uhraamaan ajatuksia tuolle iltaruuallekin. Meillä oli reissun spesiaali evääksi tarkoitus valmistaa pannupizzaa erämaa-olosuhteissa. Tiedettiin, että haasteita saattaisi tuottaa, jos pitäisi koivutulilla taas ährätä. Tarkasteltiin vähän karttaa ja tultiin siihen tulokseen, että suunnataan Stora Enso autiotuvalle, josta varmaan löydettäisiin liiterikuivaa puuta. Kuljettiin siis etelään, kunnes päästiin Stora Enson kuruun ja lähdettiin sitten kulkemaan poroaitaa pitkin länteen. Lopulta päästiinkin tuvalle sitten ja liiteristä otettiin sen verran puuta, että saataisiin ruokatouhut hoidettua. Periaatteessa mä oon vähän sitä mieltä, että kesäretkeilijällä ei ole mitään asiaa tonne liiteriin, mutta eipä se nyt niin jämpti ole, etteikö siitä saata poiketa. Sillä että pitää kuitenkin kohtuuden koko ajan mielessä. Mäkin oli ensimmäistä kertaa tällä Stora Enson tuvalla ja LV-järjestelyt vähän yllätti, että niin sanottu kaivo oli siinä poroajan juuressa semmonen ruosteen värinen silmäke. Ja pikkuvinkkinä voin sanoa, että nousemalla semmonen 150 metriä pohjoiseen, niin löytyy ihan hyvää virtaavaa vettä, mitä voi juoda suoraan hanasta. Kun kaikki ensisijaiset huoltotoimenpiteet oli saatu tehtyä, niin sitten ruvettiinkin tää pannupizzojen värkkyy. Oltiin päätetty, että tehdään kaikki alusta asti täällä näin, niin ei jää kenelläkään mitään seliteltävää. Ensin väännettiin taikinaa jauhoista, kuivahiivasta ja vedestä. 4 ainekset mä oon tehnyt. Kohomisen aikana värkättiin tuleet ja jäätiin oottelemaan. Aineksia meillä oli sen verran mukana, että jokaiselle riittäisi oma kiekko ja siitä johtuen niin tuo reppujen paino olikin niin mahdoton. Katsotaan mitä se sanoo. Niin pitäisikö se olla niinkö aika ylhäällä? Löytykö? Pitäisikö se olla aika ylhäällä sun mielestä? Paha kun tuo volio ees. Siinä on kyllä melko kumma liekki nyt. Otetaan aika tuolta noin. Semmonen 2-30 senttiä liekistä. Joo. Nähdään vähän, että mitä tapahtuu. Niin. Kyllä se varmaan vielä vähän vaatii aikaa. Ai saa! Pien sen tonne pöydälle. Kun ne on loput. Löytyy paperit missä? Ne onpi tässä kassissa. No, ne. Fantasiapizza. Tää on ainakin meikäläisen fantasia. Okei, paperi on ehkä vähän tullut sieltä niin, mutta jos leikataan toi pohja tosta helvettiin, niin se on aika Ei hyvä. toi mun mielestä niinku pahaa. Ei. Niinku, Mut nyt ainakin tiedät, että saman tien kun alkaa palaneen haju tulemaan, niin kannattaa keskeyttää. Ja se on mahdollista, että teillä vaikka laittaa voitu vaan tuonne joo. pannun pohjaan ja Mietin juuri samaa. ilman leipäpaperia. Meikäläisen lätty oli vähän niinku rototyyppi ja se kyllä hieman kärrysi pohjasta, mutta
siitä oppineena sitten seuraavat onnistukin ihan Michelin tähtien tasoisesti. Paistohommien jälkeen siirryttiinkin sitten kioskiin lojumaan ja iskemään tarinaa. Siitä en tiedä, kyllä se voi olla, että se vähän verottaa. Yöllä Hape tuli sairaaksi ja tästä johtuen sitten päivä 3 niin asuttiin tätä Stora-Ötsin mökkiä. Se on jumalattoman arvokasta aikaa, minkä saa viettää kavereiden kanssa istuen pöydän ääressä turpa kiinni ilman puhelimia tai televisioita. Välillä joku saattaa sanoakin jotain, enimmäkseen ei. Seuraavana aamuna todettiin, että liikkeelle voitaisiin lähteä hissukseen ja vointia kuulostelle. Pakkailtiin ja siivoiltiin tupaa rauhassa. Me mennään yleensä päivät sellaisella systeemillä, että aamulla ja illalla syödään isosti ja taipaleella syödään vähän aina lennosta. Urheilujuomalla ja leivillä pärjää yllättävän hyvin. Siinä on sekin hyvä puoli, että ei kulu sitten siinä siirtymällä aikaa siihen värkkäämiseen, mikä on varsinkin talvella tosi tärkeää, kun valossa ei ole kovin paljon. Toki sitten aina tarvittaessa tehdään poikkeuksia. Päätettiin, että lähdetään Kurua pitkin itään ja katsotaan minne päästään. Vielä viimeinen tarkistus, ettei mitään jää kuleksimaan. Paistinpannu jätettiin tahallaan, koska sille meillä ei ollut enää käyttöä. Milloin täällä Janne on bileet? Aina. Meillä on aina bileet. No, Puskeeko jotain päälle silloin? Hikkeen vaan puskee. Lähdetäänkö me puskee tonne kohti Kielajohkaa? Joo. On tämä hieman keventy. Eleettä tuntuu hyvältä. Ei muuta kuin liikkeelle. Liiku. Joo. Sanoinko mä jo eilen, että laitetaan kaikki puomit kiinni, kun ei tiedä, jos tulee lunta. Vaikka Paljakassa oli ollut hieno kulkea, niin ei voi kyllä vähätellä tätä Stora-Ötsin ränniäkään. Geologisestihan tää on aika merkittävä systeemi ja jotenkin poikkeuksellinen maastonmuoto. Sää oli meillä jälleen aika hyvä. Tosin tuuli oli suhteellisen kova, mutta sekin oikeastaan koettiin lähinnä hyväksi asiaksi, kun muuten olisi tullut hirvittävän kuuma taas kulkea. Niin kuin näkyy, niin minulla ja Pekulla on samanlaiset uudenkarheat rinkan suojahuput ja nämä on itse asiassa Pekun mummon custom made meitä varten. Että
terveiset vaan sinne ja kiitoksia vielä. Nuo tahtoo olla vähän kuin kaupasta hommaa, niin ne on ensimmäisen reissun jälkeen riekaleena. Niin jospa nämä nyt sitten kestäisi vähän paremmin. No lopulta saavuttiin sitten siihen kohtaan, missä Kielajoki, Ratnojohka ja Stora-Äytsistä tuleva puro yhtyy. Me oltiin jo taipaleella tehty päätös, että jonnekin tänne laitettaisiin seuraava asento. Päätettiin kuitenkin, että siirrytään vielä tuonne Kielajoen toiselle puolelle ja ruvetaan sitten sieltä katselemaan. No itse tästä Kielajohkasta ei sitten mentykään enää saappailla kahlateen, vaan piti hieman muokata varustusta. Sieltä on 2. Jota 2. Kroksit oli tässä hommassa aika hyvät. Myös lenkkari toimii. Vähän enempi kuivattelua toki vaatii, mutta muuten ihan loistava. Ilman kenkiä me en suosita pitkiä matkoja kahlata, kun se jalka jäätyy, niin sen helposti sitten haavoittaa johonkin kiveen siellä Jordaanissa. Että olisi vähintään sukka siinä jalassa kun lähtee. Ja sitten toki tietysti niin lantioremmi kannattaa olla aina auki. Ja sitten joku kahluusauva tai jopa 2 niin kuin me ollaan tässä. Eihän nämä nyt varsinaisesti mitenkään vaativia juttuja ole, nämä vesistöylitykset, mutta niin kuin äiti on joskus sanonut, että vesiämpärinkin voi hukkua kun tyräilee tarpeeksi. No Kielajoen ylityksen jälkeen me lähdettiin sitten Jesän kanssa tutustumaan tähän Kielaroaivin tupaan. Tämä Kielaroaivin kämppä on entinen Rajavartiolaitoksen kämppä, mutta nykyään paliskunnan omistuksessa. Hienolle paikalle ovat kyllä majan laittaneet, että siitä ei pääse mihinkään. Tämä on kyllä jo aika autenttinen. Sillä välin kun minä ja Jasa käytiin tutkimassa tätä mökkiä, niin Hape ja Peku tiedusteli meille varsinaisen asuinalueen paikan. Leiri laitettiin Kielajoen rantaa oikein hienolle paikalle. Meillä oli varsinaisena asuntoina 2 tämmöistä laavutelttaa. Nämä ei varsinaisesti mitään myrskymajoitteita ole, että navakassa tuulessa vähän huteria, mutta oikein toimivia kesäkelissä. Se mikä hyvä puoli tässä Kielajoessa, niin tässä puustossa tapahtuu variaatioiden lisääntyminen. Niin ei tarvitse pelkästään koivutulilla kituuttaa ja meillä kävi vielä semmonen tuuri tässä, että joku oli kerännyt vielä polttopuutkin meille valmiiksi, niin ei tarvinnut itse lähteä. Aamulla siirryttiin hiljaisina ja räväkällä vedolla pohjoiseen siihen kohtaan, missä Nirvejohka yhtyy Kielajokeen. Kaikkia ilmeisesti tympäsi se, että nyt oltiin jo vähän niitä kotimatkalla. Harjanteen päällä valmistauduttiin ylittämään taas Jordaania ja tehtiin samalla päätös siitä, mihin illaksi pyrittäisiin. Päivän suunnitelma oli mennä Karekasjaurille, mikä oli paikkana meillä jo entuudestaan tuttu. Siellä oltiin oltu useampaan kertaan lapsina ja se oli myös valokuvakirjan ensimmäinen etappi. Siltikään tunnu mukavaa. Ei. Itse asiassa niin mä oon joskus vaahtosammuttimen mittaisena niin ylittänyt tätä jokea täsmälleen samasta kohtaa. Niin vaan tilanteet vaihtelevat.
Pojathan tuli yli niin, että heila. Näin se vaan, kato. Me ollaan ammattilaisia. Taas noustiin paljakkaa tuulisessa säässä. Onneksi reppu oli jo vähän keventynyt tässä vaiheessa, niin ei ottanut niin lujille. Yllätys, yllätys, Jäsällä oli taas töppönen syönnillä ja muilla meinas vähän tulla hiki. Tänään pidettiinkin sitten vähän vähempi taukoja ja enemmän niin keskityttiin tuohon siirtymiseen. Varmaan joo. Mikä se kompassi näyttää? Joo, se on hyvä suunta. Se on kyllä Metsähallitus hellinyt reskeilyä ja rakentanut tämmösen kunnon penkereen tähän, missä on hyvä kävellä. Kyllä. Ei tarvitse tulla suossa rymyitä. Vähän tämmönen korkeampi maastokohta, niin näkee vielä missä menee. Se on aivan totta. Vielä sais kaiteet rakentaa tähän näin, ettei tapahdu mitään vahinkoja. Se on kyllä totta. Niin raskaat kantamukset selässä, niin ei sitä tiedä. Pyöräyttää nilka ja pyörähtää tonne jortaan, niin Saattaa sellaiset kuperkeikat tulla tässä kesken taipaleet. Ei hyvä heilu. ei hyvä heilu, ei. Me ollaan Jäsällä ja Hapeella oli saappaat, mitkä oli verrattain kätevät aina kun oli vähän päälle nilkan vettä. Peku veti sitten vaelluskengillä, mikä tietysti tarkoitti sitä, että reitin valinnat piti tehdä vähän eri tavalla. Tää saapas onkin itsellä semmonen oikeastaan niin kuin vakiokenkävalinta, että ei sitä oikein osaa ymmärtääkään, että minkä takia sitä vetäisi jollakin muulla kengällä kuin tällä. Se oli hyvä pelastus. Varmasti me ollaan Siis nyt en suoraan sanottuna en muista, että missä meillä oli silloin viimeksi leiri täällä näin. Tää on kyllä aika paska tässä kohtaa. Siis tässä nimenomaisella kohdalla tää on aika Niin tuolla oli nuotiopaikka. Okei. Se on sitten Mä tuun kattoo se. Kun leiripaikka löytyi, niin ruvettiin louteen pystytys. Tää loue on mun mielestä helkkarin näppärä tämmöisissä tulisteluhommissa. Ensinnäkin se suojaa tuulelta ja sateelta ja sitten se vielä kaiken lisäksi aika hyvin heijastaa sitä nuotion lämpöä sieltä selkäpuolelta. Tässä louteessa pystyy hyvin yksi ihminen yöpymään, mutta joskus on oltu Vätsärissä oikein helvetin kelillä kolmistaankin pitämässä tämmöisen rievualla majaa. Pystyttämisessä on eri tyylejä, mutta me käytetään yleensä tämmöistä takapäin salkoon tulevaa narua.
Tästä louteestahan puhutaan myös paljon, että tämä olisi alun perin suomalainen keksintökin kaiken lisäksi. No siitä sattuu ihan hyvää tulla. Ainakin se pysyy pystyssä, niin eikö se riitä? Iltasyönti. Tätä nuotioa kyllä kehtaa laittaa videolle. On aika semmonen niinku... Teimme parhaamme nuotio. Viimeisenä aamuna vetkuteltiin lähtöä parhaamme mukaan. Näki selvästi kaikista, että kukaan ei olisi halunnut lähteä kotiin taaskaan. Sinänsä mitään kiirettä ei päivämatkalle ollut, että nyt mentäisiin vaan autolle ja siitä sitten Ivaloon nukkumaan. Oi, oi, oi. Sinulla menee aika hyvin. Tarvii kyllä karta. Joo. Katsotaanko? Jos joku muu haluaa, niin vähän tästä mennä. Anna mennä vaan. Ihan vaan, tätä ojaa. Onko siinä yleensä mennyt joku polku? No siis tää on aika soista muistaakseni, mutta siellä kulkee semmonen hiekkaharjanne. Täällä pohjoispuolella. Muistaakseni, en oo ihan 100% varma. Okei. Mut lähdetään tuuttaa ja katsotaan, että mistä me päästään hyvin. Loppumatkakin tarjosi ihan hienoja paikkoja. Täällä oli ilo kulkea. Meininki oli oikein asiallinen ja viiliksetkin parani kulkiessa. Paketit oli keventynyt aika paljon ja jätkät saattoi temppuilla miten mielivät. Eihän tämmöstä loikkimista olisi voinut alkureissusta harkitakaan. Mä en pysty hyppää tosta, mä menen tosta noin. Tosin tietenkin päätä pyöräyttämällä saattaa joskus löytyä helpompiakin tapoja. Ei mitään, se oli autenttisen näköistä, kun te menitte tosta noin. Oli hyvä kuva tässä. No niin, tässä alkaa olemaan hommelit pikkuhiljaa taputeltuna ja saavutaan takaisin tähän hiekkamontulle. Niin lähdetään siitä sitten tuuttaamaan tonne kohden Ivaloa ja saunan kautta Petiin ja Pedin kautta sitten takaisin Paanalle ja kotia kohti. Mites minkälaiset fiilikset tässä vaiheessa? Vähän jopa haikeaa. Viimeksi oli aika hyvä tunnelma tässä kohtaa, mutta nyt vähän joutuu niin jättää toi rämätön taaksepäin. Eikö mieli vähän jopa jatkaa? Kyllä. Tää reissuhan oli vääjäämätön menestystarina, niin kyllä se harmittaa aina onnistuneiden
jälkeen keskeyttää hommelit, mutta toisaalta voittajana on hyvä lopettaa. Näin on. Auto on täällä. Siellä. Joo. Kotimatka alkoi. Kukin käsitteli asiaa omalla tavalla. Vaelluksen päättyminen on usein murheellinen asia, niin kuin tälläkin kertaa. Mutta toisaalta se täytyy ajatella hyvänä asiana, koska silloin kun se harmittaa lähteä pois, niin tietää, että kaikki on sujunut tosi hyvin. Täytyy kyllä sanoa, että oli kerta kaikki se hieno 2 viikkoa. Näihin ei vaan aina ole mahdollisuutta. Mutta seuraavat reissut on meille jo tässä suunnitteilla. Katsotaanpa mihin Kairojen kairamiehet seuraavaksi päätyy. No niin, sellainen reissu tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsit. Tilaa meidän kanava, jos et ole jo tilannut. Ei muuta kuin seuraavaan videoon. Kiitos ja moro!